Morjens. Mä oon Utti Hietala. Moni tuntee ehkä nykyisin jo Hulkki nimimerkillä. Ja mä oon tällainen Classic BB wannabe-kilpailija. Eli edellisen kerran kävi nolaamassa itteni lavalla tuossa 2006 syksyllä. Silloin oli kotiin tuomisina SM-hopeeta pitkästä sarjasta. Tosin taso on mennyt kovasti eteenpäin, joten historian perusteella ei voida ennustaa kauhean varmasti mitään tulevasta. Nyt on vuosi 2008, tässä on vierähtänyt jo reilu vuosi siitä edellisestä, tai itse asiassa ainoasta kisadebyytistä. Ja tässä oltaisiin niin kuin pikkuhiljaa valmistautumassa tuonne tänne syksyn SM-kisoihin. Eli kahden vuoden välitauko tuossa tulee kilpailemisesta, koko ajan toki treenattu tavoitteellisesti ja yritetty epätoivoisesti kasvattaa lihasta. Siitä en ole varma, onko se oikeasti edes onnistunut, mutta eipä sillä nyt väliä, kun jotain vaan kuvittelee tekevänsä. Eli mulla oli tossa ihan kohtuullisen ok off-seasoni treenikausi, kesti yli vuoden, progressiivisesti nostin siinä painoa. Parhaimmillaan oli sitten tossa joulukuun alussa niin aamupaino 109 kiloa ja huomattavasti siistimmässä kunnossa kuin aiemmilla bulkeilla, että ehkä siinä on jotain tehty oikein, en tiedä. Sen jälkeen sitten mä aloitin joulukuun alussa tollasen, mitäköhän tää kestäisi, 4 kuukautta kestävän välidietin, eli koska mun kisapaino tulee olemaan sellaista aika lähellä 90 kiloa, niin se on parempi ottaa nyt yhdessä osassa sellainen, sanotaan 10 kiloa tuosta pahimmista bulkki-ihroista pois. Sitten sen jälkeen pikkasen plussaa ja sitten varsinainen kisadietti. Et yhdessä osassa ei oikein kauhean hyvä tulos olisi varmaan odotettavissa. Eli tällä hetkellä mä oon nyt ollut tässä dietillä jo parisen kuukautta. Matalilla kaloreilla ja hiilareilla mennään, että pääkoppa ei välttämättä aina ihan hyvin toimi ja pukko on tyhjä kuin mikäkin, mutta ei panneta haitata menoa. Vielä jatketaan ainakin pari kuukautta tätä touhua. Ja tosiaan tavoitteena vaan napsii pahimpia bulkki-ihroja pois. Tän dietin jälkeen sitten mun tulee tosiaan sellainen 6-8 viikkonen plussakalorijakso. Minä aikana mä yritän sitten taas saada aineenvaihduntaa takaisin sellaiseen normaalitasolle dietin aiheuttaman säästöliekin jälkeen. Ja sitten sen jälkeen alkaa varsinainen 20 viikkoa pitkä kisadietti, eli 20 viikkoa Lahteen. Siinä on 3 viikkoa ennen Lahteen Turun katsastukset. Sinne ehtii dietata 17 viikkoa. Ja mitä tässä nyt tavoitteena on, niin sijoituksista en sano yhtään mitään. En uskalla lähteä tavoittelemaan mitään. Mutta noin niin kuin omaa kondista totta kai edellisistä kisoista parantamaan. Jos ei muuta, niin haluaisin ainakin huomattavasti kireämmäksi vielä päästä kuin edellisellä kerralla. Että tällä kertaa tavoitellaan sitten jo aika absoluuttista kireystasoa siellä lavalla. Ja sitten se, mihin se riittää, niin sen näkee itse kisapäivänä. Mutta ehkä sen verran voi tietysti sanoa, että henkilökohtaisesti olisi mukava päästä Lahdessa ainakin finaaliin saakka, että olisi sitten lauantaina ja sunnuntaina kilpailut. Että valehtelisin, jos sanoisin, etten pettyisi silloin, jos putoisin finaalista pois. Mutta eipä sen enempää, että tätä mun kisavalmistautumista Hulkin kisaprojekti 2008 systeemiä tullaan sitten seurailemaan tässä Fast Channelilla kuukauden parin välein ja sitten toki syksymällä kisadietin aikoihin niin vähän tiheempään tahtiin ja eipä siinä sen kummempaa, kaiken näköistä sekalaista, lähinnä treeniä tässä tullaan näyttämään ja miten kondis ehkä etenee myöhemmin. En ole ottamassa paitaa pois vielä pitkään aikaa, mutta jos kiinnostaa tsiikailla miten klassikki kynis valmistautuu kisoihin, niin tästähän piisaa ja tällä hetkellä sitten tässä ekassa jaksossa näytetään ihan mun tällainen ehkä viikon kevyin treeni, olkapää, käsipumppailu, mikä on toisaalta mulle kohtuullisen tärkeä treeni, koska no mulla ei oo olkapäitä eikä käsiä, että ihan mukava olisi tehdä jotain sen asia eteen. Sellaista. Pysykää mukana jos jaksatte. Ollaan lämmitelty about 3 tuntia, niin sitten voidaan vihdoin viimein tehdä tämä 1,5 metriä etuun.
Mikä tuossa ehkä joillekuille yllättävää, niin tämä on mun niinku kolmas viikon treeni, 4 viikon treeniblogissa. Mikä tarkoittaa sitä, että mä jätän näissä vielä varaa. Ihan tietoisesti mä välttelen tuossa, että mä tekisin sarjoja loppuun saakka. Moni kuvittelee, että mäkin sanoin, että ei kannata pääsääntöisesti treenata ihan failureen saakka sarjoja, eli loppuun saakka. Et sitten koko ajan vähän tehdään jotain hilavituttelua. Väittäisin, että kun kunnolla keskittyy siihen, mitä tekee, niin jopa tuollaiset ei-failure-sarjat voi olla jopa kovempia kuin jotkut tuollaiset kauheat 5 pakkotoistoa 2 oman toiston jälkeen tehdyt RJ-sarjat.